Sä et oo kertaakaan sanonut, että sä rakastat mua. Taasko me tullaan tähän? Ai niin, Bruce Will... Miksi mä oon täällä? Mikä paikka tää on? Se kaikki on toisarvoista juuri nyt. Tärkeintä on, että valitset yhden pöydällä olevista korteista. Joka kerta kun häviät erä, menetät sormen. Mitä te ootte tehnyt Nellalle? 5 minuutin välein sinun ystävästäsi tumpataan 2 desilitraa verta. 30 minuutin kuluttua hän on kuollut, joten sinulla on enää 25 minuuttia aikaa pelastaa hänet. Ja itsesi.